tulee kaikki teksti mukaan. Mm. Eli nyt on maanantai 24. päivä helmikuuta 1997 ja on tässä haastateltavana Kai Paalman. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo, aloitetaanpas tämmöisestä, että kerro nyt missä sä oot syntynyt ja milloin ja millainen perhe on ollut, että onko musiikkikytkentöjä vanhempien ja sisarusten puolelta? No, syntynyt mä olen vuonna 35 heinäkuussa ja se oli ihana aika se. Mm-hmm. Perhe oli mulla 35 vuotta sen jälkeen. Tietysti kävelin vähän ristiin näissä asioissa ja suhteet on lapsiin, mutta kumpikaan ei ole halunnut. Tytär soittaa pianoa kyllä, mutta ei kumpikaan ole halunnut tämmöistä ammattia kuin mulla on ollut. Joo. Ehkä se on ollut hiukan liian näkyviä tällainen, ettei se aina lasten kohdalla onnistu. Joo, mutta oliko sitten sun vanhemmat? Vanhemmat oli isä Helke Paalman, häntä arvostin kovasti ja hän oli mun paras isäni. Ilman muuta tietysti. Ja, soittajanakin aika hyvä, hän teki pitkän päivän tämän myöskin Dallabe-orkesterissa. Joo, tiedän kyllä. Kunnes havaittiin, että emme tarvitse Dallabe-orkesteria, me tulemme toimeen omilla nimillämme ja niin kävikin. Joo. Tämmöistä lyhykäisyydessä. Lyhykäisyydessä. No minkä ikäisen sä itse aloitit yleensä? Niin mä aloitin soittamisen 8-vuotiaana, jolloin faija passitti mut tuonne konservatorioon. Joo. Ja mä pääsin siellä onnea. Pääsin Ines Durkmanin oppilaaksi. Joo. Oikein kova täti ja hyvä pianisti vielä siihen aikaan. 60, kun hän neuvoi minua. Ja eli ihan 90-vuotiaaksi asti. Erinomainen. Häneltä mä sain periaatteessa tommosen peruskoulutuksen pianon soittoon. Joo, se oli niinku tietysti... Siitä on ollut hyötyä joka paikkaan, soitat mitä musiikkia. Niin, että tää oli niinku klassista silloin alussa. Tämä oli ihan pelkkää klassista ja hän oli hirveän surullinen, kun mä lähdin tämmöiseen viihde- ja orkesterimaailmaan. Muun muassa halusin tutustua tämmöiseen jazzmusiikkiin, että se oli ihan kivaa aikaa. Sitten sen jälkeen mulla oli tietysti professori Martti Paavola, jota suuresti kunnioitan vieläkin. Hän myöskin melkein määräili, että mun on jätettävä kaikki muut ja keskityttävä tähän konserttimusiikkitouhuun. Joo. No sitten kyllä mä keskityn, mutta mä jaan sitä linjaa vähän ja pidin oman pääni ja olen hirveän tyytyväinen. Joo. Ja no missä sijassa sulla on niin kuin enemmän just tää jatsia? No jats tuli vasta varmaan tuolla ihan ennen armeijaa, siellä mähän soitin kaikki koulutanssi. Silloin oli vähän jatsattavaa, soitettiin jo koulutanssi. Niin, että sä olit jo koulutanssiorkesterissa? Kyllä, mä itse järjestin tansseja silloin siihen aikaan. Joo. Ja ne bändit saatiin jopa valita siihen aikaan. Oli Eki Lindströmin bändi aika ja Ossi Runteen bändi oli hyvä siihen aikaan. Ja kuinka ollakaan, niin molemmat heistä kutsuvat myöskin minut sitten heidän bändeihinsä määrättynä aikana. Mä molemmat sain paljon oppia. Joo. No siihen aikaan oli Veneskoski esillä. Joo. Ja sitten oli vähän myöhäisemmässä vaiheessa tuli Ronni Krankin bändi, jossa Lassasen Pena ja Rauno Lehtin näyttelivät erittäin suurta osaa. Joo. Ja tänä päivänäkin vielä. Kyllä. Tämmöistä se on ollut. Mä sitten kilpailin muun muassa Ronni Krankin kanssa, kunnes hän soitti, että kun hän soitti Hämikselle, mulla oli Yrjökulma siihen aikaan. Joo. Niin hän soitti, että voisinko mä perjantain tulla vikadeeraamaan sinne. Mä sanoin, että kyllä mä tuun. Ja kilpailija lähti toiselle leipiin. Faija hoiti siellä puolella asiaa ja minä menin Ronni Krankin bändi, jossa tapasin Jörgen Petterssenin. Joo. Kaikki muuthan mä jo tunsin entuudestaan. Se oli aika hyvä bändi silloin. Ja nyt tänä päivänä mä soitan usein samalla kokoonpanolla kuin sielläkin oli. Tosi Jörgen hän soitti myöskin minun kanssa silloin myöhäisemmässä vaiheessa tässä, kunnes häntä kiellettiin soittaa. Niin joo, niin mä käsitin, että hän ei enää saa soittaa. Verisuoni katkesi. Joo. Ja se oli aikamoinen trageria. Hän soitti vielä 1 ja 2 keikkaa mun kanssa ihan pari biisiä vaan. Soili rouva sanoi sitten vielä, että kai tuotko Jörgenin elävänä kotiin. Ja se oli mulla semmoinen lopun alkua tässä soittotous. Me ollaan muuten tavattu paljon, mutta se on tietysti aikansa kutakin. Tälläkin alalla on näin. Joo. No oliko sulla jotain suuria esikuvia sitten itselläsi mahdollisesti niin kuin tästä tanssimusiikkipuolella tai sitten jatsin puolella? Että... No mainitsin juuri nämä niin, suuret kotimaisista. Joo, joita
kunnioitan suuresti. Ja he olivat kyllä sellaisia. Mutta ehkä ne semmoiset esikuvat oli Ruotsissa siihen aikaan. Aha, oli paljon mä usein käytiin Putte Wickmania kuuntelemassa. Joo. Ja Domppaa ja näitä todella hyviä. Bengt Hallberg oli siihen aikaan erittäin hyvässä kunnossa pianossa, niin kuin on tänä päivänäkin. Ja todella, todella kova luokan kundia oli. Siellä oli hyviä big bandeja siihen aikaan. Ja se oli aikamoista laivalla menoa, taikka koneellakin menoa. Sitten me käytiin näissä Basin konserteissa Tukholmassa parillakin lentokoneella. Joo. Ja se oli aika kivaa aikaa. Joo. Se oli todella kivaa aikaa. Meitä oli siellä 6-70 kundia aina Suomesta lähti, kun tuli vähän parempia konsertteja. Joo. Suurin piirtein vuokrasitte koneen. Joo, ja sitten olen ystävälläni Paavo Einiölle hirveän kiitollinen. Hän oli mies, joka toivitti meille kaikenlaista jatsmateriaalia, ei kaikenlaista, vaan hyvää sellaista. Joo. Oscar Peterson oli yksi sellainen, jota kävin kuuntelemassa aina, kun hän oli täällä. Joo. Että hän oli niin paljon edellä muita pianisteja, että hän 4 tahtia soitettua, hän pudotti kaikki muut laivasta. se oli todella, ja vielä muistan senkin kivan ajan, kun mentiin se Finlandia-talon konsertti, taisi olla toiseksi viimeinen hänen kohdallaan, niin me olimme jotain asiaa, meillä oli Paavahan, meni sitten kapellimestarin huoneeseen ja mä tulin perässä. Ja istuttiin sinne, kun meillä oli oma henkilökohtaista asiaa, niin nämä tuli Nils Henning Ørsted Pedersen ja sitten Oscar Peterson samaan syssyyn. Ja ne kysyi meiltä, että olette heti hiljaa. Ja se harjoitustempokin oli jotain ihmeellä, niin siinä lähdet soittamaan. Bada. Ja se tuntui niin todella hyvältä. Mä muistan sen koko ikäni. Joo. Että se oli hieno tilaisuus ja konsertti oli tietysti loppuun myyty, paitsi sitten Kulttuuritalolla viimeisen kerran tullessaan, niin hän oli jo vähän vanhettunut ja oli vähän kitsas niiden pianojen kohdalta. Siihen aikaan oli vähän uusia Itäblokin pianoja, jotka ei käynyt hänelle. Niin. Ja siinä käytiin ja se hotelliin tuleminen, kun häntä ei heti palveltu, niin hän siinä vähän kiukutteli kanssa. Täältä tulee näitä niin sanottuja vanhan herran äreyttä. Aino 150 kiloa silloin ja sanoi mullekin, että hän ihmettelee, kun paino ei putoa, kun hän soittaa niin paljon. Sitten kun mä kuulin, mitä se söi, niin se söi siellä Hesperian alakerrassa niin 4-5 pihviä. Kerran niitä T-pihvejä, joita mä en pysty yhtäkään syömään. Joo. Sitten se ihmetteli, kun hän pysyy painossaan. Joo, joo. Tämä se elämä on. No joo. No, pistetään nyt vielä taas tuonne alkuun päin pikkusen. Muistatko, millainen sinun ihan ensimmäinen julkinen esiintymisessä oli? Semmoinen, minkä mä muistan, ne siihen tapahtui niin paljon. Mun faija osti mulle uudet tämmöiset dongarit, miksi niitä sanottiin, pussihousut. Niin kuin golfarit vähän. Golfarit, vähän siihen tyyliin. Joo. Mulla oli silloin, mä soitin aina viimeisinä näytteessä, koska se oli aina ne paras paikka, että se lopetus oli ihan. Joo. Sain aina siihen sitten. Soitin Rahmaninoffin sismoliprelodia. Ennen sitä vaiheessa, kun meillä oli peli myöskin, mä pelasin silloin Hopsin Nuorissa. Joo. Ja sä et mene siihen peliin, sanoi faija, että sieltä sattuu aina jotain. Mä sanoin, mä menen katsoa vaan, asia on selvä, mutta et pelaa, asia on selvä. Ja mä menin sinne peliin sitten ja kuinka ollakaan, mä istun siellä hiekkalaatikon päällä ja sitten pallo meni ohi siitä kentästä, niin mä tietysti lähdin hakemaan sitä palloa. Joo. Ja mun housut repesivät, se jäi kiinni siihen hiekkalaatikon niihin rautahommiin ja voi hyvänen aikaa, sit mä en tiedä mitä mä olisin tehnyt ja tunnin kuluttua on sitten konservatorissa oltava. Joo. Sitten oli semmoinen Enkka Lenkka niminen vahtimestari siellä, joka pani siihen semmoisen sydämen kuvan ja maitoliimalla kiinni sen housuun ja mä menin sitten sinne soittaa pianoa ja kun mä menin sinne, niin faija näki, mä kuulin, kun se murisi, että mitä housuun on tapahtunut. Mutta mä soitin sitten mielestäni aika hyvin ja sain siitä stipendinkin, että siitä kappaleesta. Se oli semmoinen suuri muisto mulle. Joo, mun oli tehtävä parastaa siinä, muuten olisi tullut aika. Satikutia. Paijan kanssa, juu, se oli aika kova kundi, ettei paljon sanoa mitään. No, muistatko sitten, että niinku, sitten kun sä aloit tälle viihteen puolelle soittamaan, niin että muistatko semmoinen, että missä on, millaisessa kokoonpanossa sä oot ensimmäisen kerran
Me soitettiin... Se on vissiin näitä koulupailuja sitten ollut ihan. Koulupailut oli ihan ensimmäisiä. Ne oli aika tärkeitä mulle, koska siellä tapas muitakin. Muusikoita. Norssista, Ressusta olevia kavereita. Ja ne soitteli siellä omilla bändeillä. Ja meillä oli tässä Koillisy Arkadia-linjalla kanssa tämmöisiä bändejä, kunnes mä sitten Ylärmi Kososen kanssa aloin. Aloin viittelemään aika pitkään. Me soittiin, oli Oke Granholm mukana ja Hännisen Kalle oli, se oli aika hyvä bändi. Ja siinä oli joskus puoltani tämä Antero Stenberg ja sitten oli Kalle Kaartinen. Tämä oli hyvä bändi joskus. Joskus aina viikonloppujakin vietettiin tällä yhteen. Mutta useimmiten soitettiin tuossa Espilän talossa, missä siihen aikaan oli tämmöinen KY. KY, joo. Niin, siinä soitettiin. Ja siihen aikaan oli kiva, kun aloitettiin joskus 8-9 maissa, niin kaksi biisiä kesti tunnin, kun soitettiin bluesia. Joo. Ei ihmiset juuri tanssinut niitä ollenkaan, vaan ne tilasi kaljaa siihen. Ja kuuntelija. Ja se oli kiva aikaa, mutta siinä oli kiva soittaakin. Siihen aikaan soitettiin swingia ja jazzia aika paljon tämmöisissä Koulu- ja opiskelijapailuissa, kyllä. Joo. No mites oot sä niinku koko elämässä niinku tehnyt pelkästään musiikkia vai onko sulla ollut sitten vakituinen päivätyö joku muu? Mullahan on ollut oma firma joskus tehtaan kanssa. Se meni hyvin, mä en jaksanut seistä siellä jatkuvasti. Niin joo. Se oli semmoista 20 tuntia parhaimmillaan se seisominen. Ei siitä tullut soittamista enää mitään. Mulla on valittava joko se tai soittotouhu ja mä päädyin tähän soittotouhuun. Se on sitten kuitenkin loppujen lopuksi ollut se päätyö. Niin kuin mä halusin urheillakin vielä. Mä niin, sen mä tiedän. Pelasin jalkapalloa jonkun verran. Ja banaanipotkut. No niin, se elää vieläkin nimessä tuo banaanipotku. Joo. Se voi mitään. Joo. Mutta soittotouhua oli silloin ja on nytkin riittämiin. Se on aika kiva, että sitä on ollut. Mähän soitan viihdettä ja jouluhippuja ja kaiken maailman pikkukonsertteja ja tämmöisiä. Joo. Oltiin viime viikolla Lasasen Penan kanssa tuolla Imatralla 3 päivää. Joo. Tapasin siellä Jussi Raittisen bändin kanssa ja Eeron, että terveisiä vaan sinnekin päin. Ja vielä kerran kiitos tälle herra Siitoselle, joka ohjaili meitä ja oli todella ystävällinen dirikka siellä Imatran kylpylässä, täytyy mainita, kyllä. Joo. Elikkä työllisyys on sulla niin periaatteessa ollut koko ajan hyvä. Näin voidaan sanoa. Joo. On joutunut jostakin kieltäytymäänkin, kun on päällekkäistuloja. Joo. Nythän on ollut hiljaista aikaa, mutta mä en ole tuntenut sitä hiljaista aikaa. Niin. Kun tulee, niin kuin elämässä tulee kaikenlaisia kohtauksia, niin mullekin on tullut ja ikäluokkaa kuuluu nekin, että täytyy pikkusen hellittää tätä niin, joka paikassa juoda. Ei täysillä enää ajeta, että ajetaan tämmöistä 75% vauhtia. Niin, ja Verovirasto pitää huolen siitä, ettei tässä niin kuin kovin paljon innostuta enää. Joo. No lähinnä just tuosta mun piti kysyä, että miten niin kuin yleensä palkkaus on ollut tässä koko sen muusikon elämän aikana, että onko se ollut kohtuullinen, riittävä? Onko joku joskus ollut tyytyväinen? No ei tietenkään koskaan täysin, mutta... En mä voi sitä valittaa, mä oon elänyt tällä hyvin ja toivon, että se jatkuu vielä muutaman vuoden. Mä oon vielä 2-3 vuotta mukana tässä hommassa. Sitten mä vähennän, mä en sano, että mä lopetan. Niin, no ei tietenkään, mutta pikkuhiljaa. Täytyy tietysti muistaa, että meistä Palmanesta ei kukaan elänyt yli 65 vuoden. Että... Ai. Joo, tää on sen verran rankkaa. Haitari varsin, kun revit tuossa sydänlihaksia aamusta. Ei siitä tule yhtään mitään enää. Se on... Mä soitan nämä Millerin biisit, mitkä on ihan muutamat kivat tangot ja valssit haitarilla sitten. Tässä on se soitanta, mutta... Piano toimii, joo. Joo. Ja vaikka sullakin on niin kuin periaatteessa sulla on erittäin hyvä kuntopohja, kun sä oot urheilua. Kaikki murenee jokaisella ihmisellä. Se täytyy ottaa huomioon myöskin näistä tosiaan. Mutta hyvä näinkin. Hyvä näinkin, joo. Sitten tässä vielä olisi niin. Oletko sä sitten tehnyt mitään tuommoista sävellystyötä tai opetustyötä itse? Mä sovittanut. Millä alalla?
Kysyn, millä alalla? No musiikin alalla tietysti. Musiikin alalla olen tehnyt hyvin pikkusia, sävellystyö on sanotaanko plus miinus nolla, mutta mulla on tämmöisiä pöytälaatikkosävellyksiä useita. Ja ajattelin, kun mä vähennän tätä työtä, niin sitten mä kajoan näihin. Joo. Se on mun suuri unelma, että pääsis sinne asti. Joo. Joo, ja niitä on kyllä. Joo, ja sitten oot kuitenkin varmaan bändille tehnyt sovituksia itseä. Sitä mä oon tehnyt paljon jo pikkupojasta asti. Että joo. Aina silloin tällöin, mutta ei sekään ollut mulla sellainen ensiluokan harmi, vaan mä soitan ja arreja saa, täällä on hyviä kirjoittajia. Niin, että mitä saa kyllä valmiita. Tosi kiireisiä ihmisiä. Joo. Esimerkiksi Markku Juhansson, jota mä kovasti kaipaan bändissä, niin meillä ei tahdo enää olla puhekosketusta. Puhelin vastaa, kestää pari kolme päivää ennen kuin se vastaa. Joo. Joo, tässä on tämmöinenkin probleema. Kumpikin jättää vuorotelle toistensa vastaan. Aivan oikein, se on vähän huono homma, mutta koitetaan tässä pärjätä kuitenkin. Joo. No entäs, miten sun radio- ja TV-työt, onko semmosia? Mä olin 35 vuotta TV:ssä vakituisesti töissä. Aha. Siellä oli alkaen laiva on lastattu. Jori Malmsteen soitti mulle eräänä aamuna ja kysyi, että onko mulla mahdollisuus hommaa joka lauantaiksi. Sekstetti tuohon Tesvisioon, Ratakatu 9. Joo. Niin, mä olin siellä, oli siihen aikaan semmoinen Austin 30 niminen auto ja ajoin sillä 5 minuutissa tuosta Töölöstä sitten tähän Lutterikarulle. Joo. Tehtiin diilit hänen kanssaan ja hän oli todella kova luokan kundi omalla alallaan. Mm. Joo, kyllä. Ja mä opin häneltä paljon ja olen hyvin kiitollinen kaikille Malmsteenille. Jose Malmsteen, Ranni Malmsteen. Rannin tapasin nyt jouluna, jouluviikolla. Aha. Joo. Kaikkien näiden kanssa tehtiin paljon töitä. Jose Malmsteenin kanssa, kun mä olin Klippanilla aikoinaan vikareimmassa faijaa silloin. Ja joo. Se oli oikein kiva kunti. Joo. Ja Rangin kanssa aloitettiin semmoisella pienellä satutuokiolla. Meillä oli Tesvisio myöskin Rangin kanssa yksi ohjelma. Jaha. Joo. Sitten alettiin Maarin Rungin kanssa tekemään meidän malliin niistä TV-ohjelmaa. Sekin oli Tesvisio puolella, kunnes sitten Yleisradio haukkas suurimman osan tästä ja mä siirryin sinne lauantaitansseihin ja liikennesolmuun ja tällaisia ohjelmia. Kyllä. Joo. Kivikasvoja olin vähän aikaan säästymässä, kunnes tuli vähän nokkapokkaa molemmilta puolilta. Siellä oli 4 miestä, jotka tuli aina sanomaan, että nyt enää näin. 4 erilaista. Kaikki sanoi eri tavalla. Kaikki tuli erilaista, että se ei ollut oikein. Ihan kivaa. Kivitaskuthan on muuten ihan hyvin pärjännyt. Joo, kyllä. Mä sanon niitä kivitaskuja. No joo. Kaikista tulee aina muunnoksia. Kyllä, kyllä. Ja onnea vaan heidän työlleen. No entäs, oletko sä levytyksiä paljon tehnyt? Jos siihen aikaan olisi ollut Grammyksit ja näin, niin mähän eläisin sillä eläkkeellä. Mähän istuin studiossa päiväkaudet. Lauri Lahettaja ja minä, Olde Jussila ja tämmöiset oli aina Tien suun penaa siihen aikaan. Me oltiin, suurin osa oli, tehtiin silloin Neitsyt polku 2 ja Kirjallakin oli. Jaa. Kirjalla oli hommia ja Kulttuuritalolla oli hirveän paljon äänityksiä siinä. Se oli jo myöhäisempää, vaikka tässä Neitsyt polulla oli monta vuotta. Joo, että paljon on. On paljon tehty, joo. Jaa. Nyt niistä olisi kiva saada nämä Grammyksit ja teostorahat, niin. Mutta kun niitä ei saa. Niitä ei siihen aikaan vielä ollut sitten. Ei ollut. Joo. Niin, se on harmittavaa se. Kyllä. Joo. Mites muuten sitten, mä just tuossa kyselin noista palkoista ja palkkioista, mutta miten sun yleisö ja järjestäjät suhtautuneet niin kuin bändeihin ja muusikkoihin? Niitä on erilaisia. Joo. Tähän en voi antaa yksiselitteistä vastausta, niitä on jokainen on sellainen. Tunnen kaikki hyvät työnantajat ja niistä täytyy pitää kovasti kiinni. Joo. Ne on useimmiten kavereita, jotka tähän tarttuu, mutta olen kokenut kaiken tällä alalla. Ne on sekä hyviä että huonoja, niin kuin ihmisissä. Meitä on tällaisia, joo. Kyllä. No, mikä sun mielestä nyt on sitten Jatsin tulevaisuus tässä?
Mä uskoisin, että semmoista ylöspäin menevää sorttia ollaan tekemässä. Joo. Meillähän on aika paljon tällaista jazz-harrastusta. Täällä sanon, kun harrastut osaan ammattilaisia. Osaan, joo. Joo, ettei sitä sovi vähätellä ollenkaan, mutta nyt alkaa tulla tämmöisiä jazz-paikkoja, joissa huonommat ja pienemmät sortuu sitten. Mm. Että siinä käydään kovaa kädenvääntöä näiden kesken. Joo. Mm. Mites sitten, mites luulet tää nuorempi muusikkopolvi, että näitähän on, koulutetaan jo Siviksessä ja tässä vieressä konservatoriossa. Joo, mä toivon, että sieltä tulisi tämän alan hoitajat, jotka hoitaisi myöskin viihdealan ja tanssimusiikkialan. Se on aika laajakantainen niin homma, mutta mun täytyy ihan sanoa, että kun mä otan 25-30 vuotta taaksepäin, niin sinä aikana, nyt 30 vuotta taaksepäin, on tullut meidän alueelle Antti Sarpila, Markku Juhasson, Pekka Toivonen, sanotaan vielä Jari Kettunen on tulossa ja tämmöisiä valovoimaisia muusikoita, joilla on todennäköisesti hyvä tulevaisuus. Edessään. Niin. Ei niitä kovin paljon. Niin, että onko se liian kapea sitten? Ja se sektori on liian kapea ja tehdäänkö nyt usein niin, että joku keskittäytyy vain tähän jazz-musiikin soittoon, ei ajatella mitään muuta, kun onhan tilaajalla tietysti mahdollisesti jotain sellaista, joka haluaa muutakin musiikkia. Mm. Ja sitä pitäisi olla sellainen laajakatseinen tällä alalla myöskin. Joo, ettei ei nimenomaan olla niin kuin laput niin, sivulla. Ja jatsissakin on niin monta eri sarkaa, sitä on tyylitaju ja kaiken näköistä, että kuka tykkää mistäkin. Minäkin esimerkiksi tykkään vanhasta swingistä. Joo. Että se oli kivaa aikaa se. Kyllä, varmaan. Suurin osa tästä niin kuin vanhemman polven muusikosta pitääkin tästä swingistä. Joo, ja mä soitan tänä päivänä Miller Soundia vielä. Joo. Kun on klarinettitenori, haitari, trumpetti, niin se on ihan kivasti. Joo. Joo. Tämmöistä tämä työ on. No selvä. Tämä on ollut ihan mukava jutustella ja kuulla sun mielipiteitä. Ja kiitos kutsusta. Tämähän on alun aina käytettävissä, kun näitä on. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, niin tässä on monta sellaista muusikkoa, jotka kannattaisi nyt haastatelluttaa vielä. Kyllä. Joo. Joo, on tarkoitus tässä. Uskon, että volyymi on siihen suuntaan. Kyllä, joo, ja just yritän niin kuin täältä. Hieno homma. Vanhemmasta päästä, ja anteeksi nyt näin. Onnea siihen, onnea siihen. Joo. Kiitos.